Se on päällä. Ootahan. Jätkä heittää volti. Ai 100 äiskikerke kuinka se on. Oh shit! Tuma auto jätkä! Noniin. Ei! Oh shit! Ah! Oh! Wow. Sammut sä? Täälläpä on aika ihmeellistä porukkaa ehkäpä. Autoja liikkuu ja täällä päin tosi... Apua! Nyt me kuollaan! Vaihe, tervetuloa Koopperiin Niksi tehtaalle. Tänään on luvassa extra hyperjakso, jossa kysymme ihmisiltä, onko jokin asia heidän mielestään kovin hankala. No, me nyt kysymme ihmiseltä, kuinka tulla liukumäestä alas. No, näin helppoa se on. Heipä hei, ensi kertaan. No heipä hei taas, tervetuloa Koopperiin Niksi tehtaalle jälleen kerran. Tänään me näytämme puistossa ihmisille, kuinka nussia karusellia. Näin helppoa se on. Heipä hei, ensi kertaan. Heipä hei jälleen, tervetuloa Koopperiin Niksi tehtaalle. Tänään me näytämme, kuinka tehdä itsestään hamsterin. Tää on helppoa. Näin helppoa se on. Heipä hei, ensi kertaan. No heipati hei taas, tervetuloa Koopperiin Niksi tehtaalle. Täällä yritämme mennä tämän Mount Everestin yli. Ja meillä täällä on yrittäjä. Kuinka monta vanhaa sinä nyt ootkaan? Niin? Olen 42. Niin, 42-vuotias. No aivan sama. Hän yrittää tehdä tämän Mount Everest ennätyksen. Pystyykö hän siihen? Isänsä poika! Ei mä pontikko! Maija hi! Maija huu! Tuomana! Mulle kenkä Maija! No niin, Kete, alapas juosta tuo mäki ylös. Oletas vähän. Mes pontikko! Pontikko! Ennätys! Pontikka piimää! Ime porsaa! Mikä passa? Ja tervetuloa taas Niksi tehtaalle. Täällä on Jone Riksusta yrittämässä. Maailman ennätystä! Ime porsaa! Ime porsaa! Ime porsaa! Ime porsaa! Anna mennä! Vaikka se faijas! Jos me päästään! Vaikka se faijas! Haka sun faijas! Haka sun faijas! Odota! Ime porsaa! Keterä kuluu! Ime porsaa! Ime porsaa! Vaikka se faijas! Tervetuloa taas Niksi tehtaalle. Niin. Täällä on Raisan reikänaama. Sormi pystyssä. Oi, mä tossa aina syönyt noita mäkkäriä. Olen tässä aina syönyt! Olen mä aina ollut se. Ime porsaa! Ime porsaa! Piimää pontikko! Maija hi! Syökää kanaa tammikuussa. Syökää kanaa!
Onnellikso! Syökää kanaa! Syökää kanaa! Syökää! Syökää pontikkaa! Syökää piimää! Pontikka! Pistä se kamera pois!